Moi! Mä en oo siis ikinä ennen tehnyt videoita. Niin mä nyt teen yhden uuden videon. Mitä mä en oo ikinä tehnyt. Ja paistaa sit tuoda aurinko, niin mä sit sillä käyttää ainakin muualla. Koska mä siis kuvan tabletin, koska mä en saa puhelimeen jostain syystä käyttää. Niin mä en tiedä mitä mä teen. Mä teen vaikka tän. Mun kissa täältä rampaa, niin mä en voi sit hirveästi liikkua. Mut mä teen nyt ensimmäisen tempun. Itse asiassa en tiedä voisiko se sanoa tempuksi. On ehkä jonkunlainen. Ja siis, mä en tiedä sanoinko mä, että mä oon kipeä. Joo. Ja jos mä julkaisen tän, niin voitteko laittaa kommentteja? Niin mä vastaan ne seuraavaan videoon niihin. Naapurit on kotiin. Joo, laittakaa sit seuraavaan videoon kommentteja, niin heippa!